Morjensta kaikki! Ja mä oon takaisin täällä teidän iloinen YouTubessa. Ja tänään minulla on myöskin ystäväni. Hei, Repe, tuus tänne. Mikä tää on? Nyt on sorsakausi! Ei oo sorsakausi. Ai eikö? Mä pelkäsen, nyt on jäänsä. Juliskausi! Ei oo. Mitä? Nyt on sorsakausi! Valitettavasti Repe ei osaa oikein puhua kunnolla. Osautus! Etkä osaa? Mä vältän sulla. Joo, tänne. Mä oon Suomessa. Jätin veiskin sinne. Repillä on vähän ääni hassusti, kun se on ollut Väiskin kanssa siellä maan alla kaivamassa tunnelia. Onko lullu? Ai etkö? En. Ei se on lullu. No. Anyways. Ja mutta nyt on myöskin kesä alkanut. Ja sehän on kivaa, koska kesä on. Tästä kesä voi alkaa, nosta tanssia jalkaa. Ja nyt tulevana viikonloppuna jääkiekon MM-kisat. Playoff. Watch out, Russia. Finland goes to final. And watch out, Alexander Ovechkin. We have St. Patrick Laine. And he has a big bomb when he shot on goal. Mitä sä hoppisat? Mä puhun jääkiekosta, kato. Ei täällä meillä jääkiekko. Mä pas. Repe lähti Akun kanssa vähän asioille. Ja niin minä lähden myös. Moro.